Miten se jalka kulkee? Kyllä se kulkee. Vielä hyvin. Vielä ei oikein tunnu mikään, mutta ehkä se huomenna ei vähän tuntuu. Nyt näkyy Korvatunturi. Maisemat on kyllä hienommasta päästä, mitä on eläessäni nähnyt. Nyt rupesi oikein kunnolla kirkastumaan. Tiedoksi vaan, että tänne ei ole mitään kunnon polkua. Kohta saadaan kahvia. Mulla on nyt nämä ruuat tässä niinku lajiteltu, niin mä pakkaan ne takas tonne. Kun mä oon katsottu ne läpi, niin nämä pääruoka-aineet. Joo. Sä pakkaat siis nämä meidän pääruuat? Pääruuat, joo, kaikki. Eli lounaat, päivälliset oli tässä. Joo. Ja sit saat Mä voin ottaa keripussin on aamupalatarvikkeet. Joo. Mä laitan nämä varajutut tänne. Pusseissa oli vesimääräohjeet ja mitä se on. Joo, hyvä. Tuonne raakaa mukaan. Joo, halutaan. Laitetaan näihin omiin setteihin vaikka. Joo. Otetaan me jokaisen kuinka paljon. Yksi per päivä varmaan. Nyt se on vähän. Mä vaihdoin eri kohtaa lattialle. Eli, joo, 18,5, 19, sen jotain semmoista toi rinkka on tällä hetkellä. Sitten tie vedet päälle, niin menee 20. Katsotaan nyt sitten, pystytään tasaamaan jotain. Lähdetään Kemihaarasta. Eli auto jää tohon. Kävellään tohon joen ylityskohtaan, siihen on 1,7 suunnilleen. Tässä on vähän nousua. Siinä on vähän nousua, joo, mutta tää on vielä aika loivaa. Joo. Tässä on varmaan kävelty 3 kilsaa ja tuossa ensimmäisen poroaiden kohdalla 4,5. Sitten 6 kilometrin kohdalla tulee risteys, josta käännetään oikealle. Siinä on kyllä merkit selvät. Se koko matka niin mettää, että siinä ei aukeet. Se on mettää. Tuossa on suota välillä, tuossa on pitkospuuto, ne on rastin näköiset merkit. Niin, tässä alkaa sitten tää niinku harju. Tuo on hyvä, että jos mennään korkeuskäyrää pitkin, niin siinä ei ole nousu. Joo, ei se harju jää tänne vasemmalle. Ja sitten tuossa tulee tuo risteys, niin palumatkalla lähdetään sitten tonne Naltiotuvalle. 10 kilsan kohdalla on sitten tää Vieriharju tauko. Ja sitten jatketaan vielä 6 kilsaa. Jos suinkin jaksetaan ehditään, niin päästään yöksi tonne Rakitsan kammille. Toisena päivänä, ensimmäinen kokonainen päivä, jätetään varmaankin rinkat tänne. Ja tohon 3 kilsaa, tonne 4 Korvatunturin murustalle. Sieltä avautuu toivon mukaan hienot näköalat, ettei ole niin paljon pilviä. Sitten lähdetään meneen tänne, tästä tulee joku 5-6 kilsaa. Niin ollaan tuolla minne asti saa mennä. Ja siellä sitten lounas. 16,5 kiloa. No joo. Ei niin siinä kauheata hajontaa noissa rinkkojen painossa. Lähestyy. Vähän on pilvistä ilmaa.
niin, tervehdys vaan. Nyt lähdettiin Kemihaarasta. Tästä se kuulkaa alkaa. Ensimmäinen oikea erämaanvaellus meille kaikille 3. Mä en ihan yksin uskaltanut lähteä, niin otin mukaan molemmat pojat, Eliaksen ja Topiaksen. Meillä on varmaan jokaisella vähän niin kuin omat vahvuutemme tässä hommassa. Mä olen sekaan katsonut kaikki YouTube-videot vaeltamisesta, mutta sitten taas pojat on nuoria ja vetreitä ja tuoreemmassa muistis inttitouhut ja tämmöiset. Ja Elias on se, jolla on meistä eniten kokemusta kävelemisestä. Hän on kävellyt Turusta Kangasalle 5 päivässä. Se on kyllä lähinnä vastaava kävelykokemus. Topias on meistä taas teknisesti orientoituneen, että hän aina ensimmäisenä hoksaa, miten joku kannattaa tehdä, jos tulee jotain teknisiä ongelmia. Ja sitten kun yhdessä mietitään, että mitä on unohtunut, niin ehkä ei unohdu mitään. Toistaiseksi ei ole ainakaan mitään sen tärkeämpää kuin yksi vyö unohtunut. Että aika tarkkaan on kaikki mietitty. Saa nähdä, mitä matkan varrella sitten tarvitaan ja mitä ei. Todella hieno keli sattui tähän alkuun. Vähän kylmenevää on luvassa. Nyt on joku 15-16 astetta lämmintä ja aurinko paistaa täydeltä terältä, mutta lähelle nollaa mennään öisin ja tuulet ja pilvet lisääntyy ja voi tulla vähän sadettakin, mutta ei välttämättä. Katsotaan. Tervetuloa mukaan reissuun. Tosiaan Korvatunturille on tarkoitus päästä. Juuri soitin rajavartiolaitokselle, että huomenna olemme menossa rajavyöhykkeelle. Meillä on sinne etukäteen annettu lupa huomiselle päivälle. Hieno toi joki. Pysähdyttiin vähän siihen ottamaan vesitäydennystä. Kyllä täällä yllättävästi vaan hikoilee, vaikka ei mikään helle olekaan. Tänään olisi tarkoitus kävellä 16 kilometriä Rakitsan kammille. Se ei kuulosta paljolta, mutta kun me lähdettiin vasta 1 aikaan liikenteeseen ja ollaan lähdetty Kukolaulun aikaan ajamaan Puolangalta, niin aikataulu voi tehdä vähän tiukkaa, kun ei haluaisi vetää itsensä ihan piippuun tässä heti kättelyssä. Mutta kyllä mä en ole laskenut, että meidän pitäisi ehtiä vielä rauhassa tehdä ruokaa ja pysyttää telttaa, jollei me sitten yövytä tuvassa tai siellä kammissa. Ja siinä matkan varrella on vielä Vieriharjun tupa ja sauna, niin niihinkin tutustutaan vielä ennen kuin päästään sinne yöpymispaikkaan. Kyllä on komeata suomaisemaa. Onhan sitä etelässäkin, mutta siellä ne on yksittäisiä suuria nähtävyyksiä. Täällä sitä on vähän joka paikassa. Ja hiljaisuus on ihan toista luokkaa. Nyt tietysti on tuuli, mikä humisee, mutta se, että saa päiväkausia kulkea täällä mettässä eikä minkään koneen ääniä kuulu mistään, niin se on aika luksusta. Eikä kauheasti ihmistenkään ääniä. Nyt on vähän arvotus, minkä verran täällä on porukkaa. Pari vaeltajaa tuossa on ollut jo ja muutama auto oli parkkipaikalla. Et kyllä täällä on, niin kuin mä oletinkin, mutta minkä verran niihin täällä törmäilee ja onko tuvat täynnä, niin se nähdään pian. Nyt ollaan tunti kävelty. Miten se jalka kulkee? Hyvin se kulkee. Vielä hyvin. Joo. Niin tässä vielä oikein tunnu mikään, mutta ehkä se huomenna ei vähän tuntuu. Ehkäpä. Mä oon nyt kävelty jo yli sen 3 kilometriä, eli vauhti on ihan kohtalaisen hyvä. Eli taukovaraa on. Siellä näkyy vähän Saariselän tuntureita. Hienoa, kun on tämmönen ilma, että näkyy kauas. Todella upeeta. Ja savukoskella täällä on.
Ensimmäinen poroaita sitten. Ei kaikkia, mutta sen verran, että mahdotaan välistä. Laitetaan nyt toiseen päin. Sun rinkan tässä ei kyllä mahu. Pitää ne kaikki ylemmät. No, mutta jos mä pujottelisin, niin otetaan ne 3. Ota se ylin siitä ainakin nyt vielä. Otetaan se ylimpään. Sulla on niin korkea toi rinkka, että se on aika. Se tuu tästä reunasta. Joo. Ja tuohi palaa kosteenakin. Joo, tietysti kuivana paremmin, mutta siinä on niitä öljyjä. Niin... Mitä? Rauhanpalo on murustalla. Joo, rauhanpalo on murustalla, joo. Otinkohan mäkin eilistä varmaan. Pääsemme. Oho. Vielä pari kilsaa. Anna mä kasvattelen nälkää tässä vielä. Ei mulla No, semmonen tarve. mä otin nyt tän puolikkaan tästä pahimpaan näytään, niin vaikka tekis mieli, niin mä säästän tän myöhemmin. Maistuu ainakin ruoka sitten. Otan siihen. Ruoka maistuu joka tapauksessa. Ruoka maistuu näissä oloissa joka tapauksessa. Vaikka se olisi kuivia heiniä. Pysähdyttiin tauolle tähän vanhan poroaidan kohdalle. Nämä on vähän hämääviä, jos ei tiedä, että on sekä vanhoja että uusia poroaitoja. Tämä on siis tässä, missä lähtee tuommoinen pieni huomaamaton polku tonne Naltiotuvalle. Sinne olisi tarkoitus mennä ylihuomenna, jos pysytään aikataulussa ja suunnitelmassa. Mutta tuossa sitten muutama 100 metriä eteenpäin on sitten toinen uudempi poroaita, joka sitten joudutaan ylittämään sille, että siirretään niitä parruja tai mikä systeemi siinä nyt onkin. Niin, laskeudumme Vieriharjun tuvalle hiukan edellä aikataulusta. Katsotaan minkälainen tupa. Aha, tuli koivunlehti mausteeksi. Ja siellä tulee perunat ja porkkanat kohta. Varmaan parikymmentä minuuttia menee näissä. Joo. Koskaan muistanut täydentää mitään. Aivan. Täällä on nyt kuitenkin suolaa täynnä tää. Upea vaihtaa se tuuli. Hyvältä maistuu kaslerit ja perunat kyllä luonnossa. Nyt lämmitellään vielä tiskivettä. Tää on oikein kiva ja hyvin varusteltu tää Vieriharjun tupa. Täällä on kaikkea tiskiharjasta alkaen. Ja täällä on iso laveri, johon mahtuu hyvin nukkumaan. Joku tänne on laittanutkin tavaransa. Se oli joku pienempi puro vai onko se toi sama? Se on joku pienempi. Ei nyt paljon, mutta hyvä venytellä. Mä muutenkin sitä nyt. Ei tuu kramppeja yöllä. Joo, se on ikävää. Voisi ottaa sitä magneesiumia. Joo, otetaan se. Tuli hieno sateenkaari. Sadekuuro yllätti. Meni yhtä nopeasti ohi kuin alkoikin, mutta tuli vähän harjoiteltua sadeviittoja ja noiden suojien laittamista kesken kävelyn.
Tuolla on vähän synkempää pilveä, toivottavasti ei tule tänne päin. Vaihtelevaa ilmaa. Hienoa maisema. Ihan aurinkoista tuli tosi hieno hetki, kun aurinko paistaa. Saa nähdä kuinka kauan se paistaa. Nautitaan nyt tästä. Reilu kilometri tonne leiripaikalle. Kun päästään sinne, niin pystytetään eka teltta. Leiri on sitten valmiina ja sitten ennen kuin tulee pimeä, niin ruvetaan tekemään tulia ja iltapalaa. Katsos joku kellosta kauanko meni aika. Vartti meni meidän. Joo. Mulla meni melkein se vartti kanssa, kun mä yksin tuon lähetän. Huomenta. Aika kylmä yö oli. Nukuttiin ihan hyvin. Äsken oli nollan pinnassa, mutta nyt tuntuu, että lämpiää heti kun aurinko nousi. Vähän oli säätöä eilen. Vedensuodatin oli rikki tai hajos siinä ja meidän piti ruveta keittelemään vesiä sitten. Ja muutenkaan ei löytynyt kaikki mitä piti heti tuolta rinkoista ja oli vähän aikapaine kun oli tulos pimeätä, niin tunnelma oli vähän semmoinen epämääräinen ja väsynyt. Mut syötiin siinä kuitenkin halsterileivät ja pysähdyttiin hetkeksi siihen iltapalalle. Nyt uusin voimin uuteen päivään. On hyvä tämmönen puuro, missä on marjoja ja marjakiisseliä. Tyyni ilma on, tosi tyyni. Loistava keli, kun pysyisi vaan tämmöisenä. Joo, kyllä. Mulla on tarkistus vielä edelleen tää povarissa pitäisi olla. Kyllä. No niin, nyt lähdettiin keikkuvia pitkospuita pitkin kohti Korvatunturia. Tässä tosiaan pitäisi kartan mukaan olla ihan tommonen jokihaara tai joku puro. Mutta tää niin sanottu tunturipuro on nyt sitten rehevöitynyt tämmöiseksi kurralätäköksi. Niin tämän takia olisi tarvittu sitä vedensuodatinta. Kuultiin niiltä kammissa yöpyjiltä, että noin 300 metriä Korvatunturin suuntaan löytyy virtaavaa vettä. He oli käynyt sieltä hakemassa, mutta me ei sit illalla jaksettu sinne asti lähteä. Sen takia tuli se säätö sen kuraveden kanssa ja vedensuodattimen kanssa. Mutta nyt sitten kun jatkettiin matkaa, niin löydettiin se hyvä vedenottopaikka ja täytettiin siellä pullot. Puoli kilsaa mun mittauksen mukaan, eikä 300 Niin, 300. Täältä olisi silti kannattanut hakea. Ois. Nyt on kaiken säädö. No niin, nyt näkyy Korvatunturi. Siellä ne korvat sojottaa. On kyllä hieno. Tuolla on ilmeisesti se, mihin me mennään sitten
Ja nyt tonne puiden taakse toi matalampi kohta, mihin pääsee sillä rajavyöhykeluvalla. Tää ei ollut vielä edes se huippu. Saa nähdä millaiset näkymät tuolta ylhäältä on, jos pilvet pysyy pois edestä. Tässä onkin vähän isompaa kiveä. Täytyy vähän taiteella tästä. Tää reitti menee tosta silleen, että se ei nyt mene ihan tätä pahinta kivikkoa pitkin. Nyt on maaruskaa tullut. Viime yö oli sen verran kylmä. Hallayö, ehkä jopa pakkasyö. Että on ihan punaisena toi maa. Hienoa, että nähdään sekin. Mitäs siellä näkyy? Onko siellä sokosti vai mikä? Jännä kun näyttää, kun olisi ihan luminen rinne. Aurinko paistaa silleen. No niin, sitten on vesitäydennykset, joilla pärjätään Korvatunturille asti. Tästä siirrytään luvanvaraiselle alueelle. Tämä on aika selvästi merkitty. Tuolla on puissa noita keltaisia merkkejä myöskin. Tuossa kun tuo polku kulkee hetken matkaa tuota rajavyöhykkeen pintaa. Mutta meillä on luvat kunnossa, niin jatketaan matkaa. Aika hyvin on merkitty reitti täällä luonnollisesti rajavyöhykkeellä, että ihmiset ei eksy tonne väärin paikkoihin, kun tässä pitää pysyä polulla. Täällä on tommosia oranssia keppejä, ei niinkään niitä pukin kuvia, mitä mä odotin, vaan mitä tonttuja ne on. Ne on noi kepit ja se oranssi värikin on niistä vähän niinku haalistunut, mutta kuitenkin selkeitä keppejä. Tässä on oikeastaan yksi kohta, missä joku voi ajatuksissaan mennä harhaan ja se on joku huoltoreitti jatkuu etu oikealle ja sitten etu vasemmalle lähtee tää reitti kohti Korvatunturia. Niin siinä on kyllä vedetty sellainen puurasti, aika iso, josta näkee, että tänne ei saa mennä. Mutta jos on ajatuksissaan, niin siinä voi harhautua, hyvä tietää. Karttaan se on merkitty se, nimenomaan se väärä polku. Mutta Rajavartiolaitokselta saa semmoisen tarkan kartan, missä näkyy, että mistä kohti se virallinen polku menee. Korvat on siellä. Nyt lähdetään siis tätä poroaidan viertä kulkemaan tästä. Tää menee jonkun matkaa tää merkitty reitti tonne. Ennen kuin mennään sitten tuon aidan läpi tonne toiselle puolelle. Tämä portti pitää tosiaan muistaa sulkea erityisen huolellisesti, ettei porot karkaa Venäjälle. Koska nyt me ollaan täällä Venäjän puolella poroaitaa. Ja se mikä on mielenkiintoista on, että täällä kasvaa jäkälää. Toisin kuin tuolla muualla Lapissa, josta porot on syönyt sen aika lailla pois monin paikoin ylilaiduntamisen seurauksena. Mutta täällä se kasvaa hienosti valtoimena. Kattokaa tätä. Täältäkin näkyy hienosti tuonne kaukaisuuteen. Kyllä tässä sojaa pukkaa. Vaikka ei tää läheskään niin jyrkkä nousu kuin sinne Murustalle, mutta pidempi.
ajattelin ensin, että se on saariselkä, mikä näkyy täältä, mutta toi on siis Venäjän puolen tunturi Ylänkö. Tai saariselkää, sekin on kai nimeltään. Tossa nimittäin menee raja ihan selvästi. Valtakunnan raja. Maisemat on kyllä hienommasta päästä, mitä olen eläessäni nähnyt. Mutta maisemien lisäksi täällä on sitten tämä joulupukin mökki. Kaikkia mielenkiintoisia rakennelmia. On toi torni, mihin ei saa kiivetä, ja sitten on tämmöinen ilmeisesti tarkoitettu hätävarasuojaksi, jos joutuu myrskyn yllättämään. Tänne pääsee suojaan, ettei ihan kylmet. Tuo raja, mikä kääntyy tuonne oikealle, se taitaa itse asiassa olla vanha Petsamon rajalinja. En oikein ymmärrä, mikä muukas se voisi olla. Aika jännä, että se näkyy noin selvästi. Aurinkokin väli näyttäytyy, mutta pipo on ihan tarpeen, täällä tuulee sen verran. Tässä on tämmöiset oranssit kepit, joita ei saa ylittää. Tämä ei ole vielä Venäjän raja, mutta tästä alkaa semmonen syvä rajavyöhyke, jonne ei ole asiaa näillä lupilla. Mutta Venäjä on aika lähellä. Rajan ylihän ei saa kommunikoida lainkaan, eli jos mä nyt huutaisin tuonne täysillä, että teillä on ihan surkea sää siellä, niin se olisi ilmeisesti ilmatilan loukkaus. Vastaan kaikkia odotuksia ja ennakkotietoja, niin täällä jopa toimii 4G-verkko satunnaisesti. Tuo joulupukin vessa on kyllä maailman komeimmalla paikalla oleva käymälä. Tosi hieno. Täällä on muutamia hyviä vedenottopaikkoja. Tämä on rajavyöhykkeen puolella. Aika lähellä rajavyöhykkeen rajaa. Tää on yksi parhaita, kun tässä on niin voimakas virtaus. Nopeasti päivä menee, kun kävelee ja kävelee. Nyt alkaa olla tämmöistä aika teknistä tikuttamista tää kävely. Kaikki vaan kävelee hiljaa itekseen ja katsoo jalkoihin. Me katsottiin jopa jalkoihin kaikki yhtä aikaa siinä kohti, kun meidän piti pitää tauko tuossa Korvatunturin Murustan risteyksessä, missä lukee Rauhanpaalu. Me käveltiin melkein kilometri pidemmälle ennen kuin me huomattiin, että se onkin mennyt jos risteys. Ei siinä mitään, positiivinen yllätys, että oltiinkin pidemmällä. No niin, syötiin lounas tässä Rakitsanojan kammilla ihan rauhassa ja otettiin rinkat antoon ja nyt jatketaan vielä matkaa se 6 kilometriä tuonne Vieriharjulle. Hyvin ehdittiin. Meillä oli varasuunnitelma, että jäädään tähän yöksi, mutta kello on nyt vasta tulee 5:30. Eli voi olla, että mennään saunaan tänä iltana todennäköisesti. Puolet lähdettiin samaan sekuliin, kun sä sanoit. No niin, nyt ollaan täällä Vieriharjulla taas. Ruvettiin heti lämmittää saunaa, niin se ehti tässä tulemaan sillä välin, kun pystytetään teltat. 6:10 oltiin tässä, eli
edellä alun perin suunnitellusta aikataulusta. Joo, nyt tuli kunnon roihu. Oli hyvä käydä saunassa. Täytyy vaan pitää lämpimänä sitten, mutta ei liian lämpimänä. Miksiköhän tässä on tämmöisiä vihreitä lehtiä? Onko nämä niin kasvanut täällä vai onko tämä jotenkin vaan? Se on varmaan pudonnut just joku myrskyn seurauksena. Sitten ei ole vaan kukaan viittiin ottaa niitä pois. Niin, tai sitten puuropoa käytetään. Niin. Niin. Tukevasti se on se ainakin laitettu. Se koit puoluepoimilainen. Joo. Se voi olla pikkasen pohjaan palannut, kun mä lämmitin se uudestaan. Ei ole kauhean kylmä. Voi johtua myös tästä paikasta, että ei ollut niin kylmä. Siellä voi laskea lämpötila alemmas, jos sua aukeaa. Se on varmaan totta. Tää on vähän kuivempaa. Sä oot syönyt? Juu, mä oon syö vaan niin paljon jaksa. Tai siis syö kaikki, jos maistuu. Jos ai se on sun puurolauta, niin puuropuksa. Joo, että se voisi suoraan siitäkin syödä. Mutta... Mulla on täällä nämä marjat. Aivan. Todella kaunis tää joki. Vierihaara. Ja nyt aurinkokin tuli esiin. Kävin itse asiassa eilen pulahtamassa. Oli aika kylmää, mutta karaisi kyllä mojuvasti. En olisi kyllä ilman saunaa mennyt mistään hinnasta. Topias on ottanut tämmöisen halohakkaajan ja tulensytyttäjän roolin. Hän opetteli tulusten käytön tämän matkan aikana ja on sytyttänyt meidän kaikki tulet. Kaikki avotulet niillä tuluksilla. Kohta jatketaan matkaa tästä Vieriharjulta tonne Naltiotunturin tuvalle. Mä kiipesin tähän harjun päälle ja se Naltiotunturi taitaa näkyä tuolla taustalla. Meidän oli ajatus se, että voitaisiin ehkä jopa huiputtaa se tunturi tällä reissulla. Mutta eilen kun juteltiin, niin luovuttiin siitä suunnitelmasta ja päädyttiin siihen, että me nyt mennään katsomaan sen Naltiotunturin tupa. Siinä on tästä joku ehkä maks 10 kilsaa. Ja syödään lounas siellä ja sen jälkeen mennään tekemään leiri jonnekin mahdollisimman lähelle sitä Kemihaaraa, missä meillä on auto. Etsitään sieltä joku telttapaikka, jossa ei ole kauhean pitkä matka veden ääreen. Niin sitten päästään nopeasti lähteä siitä viimeisenä aamuna kohti Puolangan mökkiä. Tämä reissu tuntuu palvelemaan parhaiten tarkoitustaan näin, että ei me kauhean myöhään se ajo sinne mökille. No niin, nyt on vieraskirja signeerattu. Hieno paikka. Tähän tupaan me nyt ei niin tarkkaan tutustuttu, mutta täälläkin on varmaan ihan tunnelmallista yöpyä. Nyt taisi ollut tyhjänäkin, mutta haluttiin mennä telttaan. Tällaisen testaaminen jää sitten toiseen kertaan. Hyvin varusteltu tupa kaiken kaikkiaan, niin kuin näkyy.
Nyt on 2 kilsaa tultu vanhalle poroaidalle. Ja nyt lähdetään tästä tonne Valtiotuvan suuntaan sitten. Pidetään me tästä tauko vai kävellä? Kai me kävellään vielä. Joo. 50. Kas vain, täällä onkin ollut metsäpalo. Tää on joku tämmönen pieni paikallinen salaman sytyttämä metsäpalo ilmeisesti ollut. Mustikoita ja puolukoita on niin paljon, että tekis koko ajan mieli pysähdellä poimimaan. Mutta ei oikein pääse etenemään, jos jää niitä syömään. Nyt huomaa kyllä sen, että energiatasot on aika alhaalla, vaikka on kävelty vasta vähän matkaa, koska on sitä rasitusta alla. Nyt ensimmäisenä vaelluspäivänä se oli enemmän toi lihasrasitus ja jalkojen kuumutus, mikä oli ensimmäinen ongelma. Nyt huomaa, vaikka mäkin mielestäni söin ihan kunnon aamupalan, niin tekis kohta taas mieli jotain pähkinää tai patukkaa. Onneksi niitä on. Katsotaan, miten me päästään tästä vanhojen kämästen pitkospuiden yli. Tää ei ole mikään merkitty reitti ja vähemmän kuljettu muutenkin. Täällä ei ole ihan saman tason huoltoa. Nyt näkyy toi Naltiotunturi hienosti tuolta. Ja siellähän se Korvatunturi näkyy. Aika kauas ollaan jo tultu siitä. Katsas pilven reunan taa, 2 muumikorvaa kohoaa. Tulee jotenkin mieleen. Aika hyvin täältä pääsee. Mutta turvaväliä pitää ettei astuta samalle lankulle. Aina silloin täällä tulee joku irtonainen lankku. Tai joku, mistä jonkun jalka on mennyt läpi. Varoituksena meille. Kivasti aurinko pilkahtelee kyllä. Tässä piti olla joku metsäosuus 2 suon välissä, jossa oltais voitu pitää tauko. Mutta nyt näyttää siltä, että se onkin tämmöistä metsäistä suota se väliosuus. Sitten mennään vähän pidempi pätkä sitten. Pidetään sitten vähän pidempi tauko. No niin, tässä on tämmönen metsäinen osuus. Pidetään taukoa tuossa puurungolla. Vähän satelee ihan pikkasen. Ei ole kauheasti satanut. Tai ei juuri ollenkaan. On tosi hyvä tuuri ollut. Eikä nytkään varmaan paljon tuu. Sen verran kylmä on ja pikkasen tuulee, että täytyy lisätä heti vaatetusta kun pysähtyy. Aika reilusti. Tuvan mittari näytti 5 astetta lämmintä tuossa aamulla. Eikä täällä nytkään paljon enempää ole. Mutta kävellessä teepaita ja takki on ihan riittävä. Sitten kun pysähtyy, niin täytyy panna villapaitaa ja huntukatakki. Tässä on todella hämäävä kohta. Tästä erkanee 2 reittiä, tämmöiset kämäiset, lahonneet pitkospuut ja sitten selvästi uudemmat. Ja sitten tuonne kämäisten suuntaan osoittaa kyltti uusi silta 100 metriä. No me lähdettiin tietysti niitä pitkin. Kartan perusteellakin tiesin, että silta menee siltapuolelle. Mutta se silta ei olekaan noin pitkospuuden suunnassa, vaan tuolta tuon Rämeikön yli, tuon vanhan poroaiden taakse. Eli kummatkaan pitkokset ei vie sille uudelle sillalle. Se silta näkyy tästä, kun tarkkaan katsoo. Meidän piti maastokarttasovellus kaivaa esiin ja vähän tutkia, että miten nämä reitit oikein menee. Mutta tämä tiedoksi siitä. Älä mene kumpiakaan pitkoksia, jos haluat uudelle sillalle, vaan 120 astetta vasemmalle. 120 astetta, 60 astetta, jotain semmoista. En ihan täysin ymmärrä, miksi se uusi silta on rakennettu tänne suon taakse niin, että saa kengänsä kastella ennen kuin sinne pääsee. Mutta ne uudet pitkokset menee ilmeisesti uutta reittiä siihen Kahlaamolle. Näin mä oletan, että siinä on Kahlaamo, kun siinä on sellainen joen mutka. Et miksei sitä siltaa voinut sitten tehdä vähän lähemmäs sitä. Tai ainakin pitkoksia myös tänne. Hieno pätkä. Tässä on aika kuumottavat nämä sillan parrut, kun siellä on tommonen väli, mistä melkein jalka menee läpi. Tai puhelin vaikka poikittain. Nyt on kaunista, kun aurinko paistaa. Tää on täällä muutenkin, mutta
Erityisen kaunista. Sitä osaa arvostaa, kun se pilkahtelee vaan aina pari minuuttia kerrallaan. Nyt rupesi oikein kunnolla kirkastumaan. Otettiin takit pois. Yllättävän nopeasti muuttuu tää vaatetuksen tarve tässä kesken kaiken. Hetki sitten oli villapaita päälle. Nyt tässä kävelee teepaita sillä. Kun siihen vaikuttaa tää liike ja rinkan paino. Ja sitten tuulen työntyminen. Nyt se on hyvä säätää heti, kun huomaa, että on kuuma tai kylmä. Sillä jaksaa parhaiten. No niin, aurinko meni taas pilveen. Tuli vähän kylmä. Mutta onneksi on melkein tyyntä. Siis todella tyyntä ollakseen tämmönen iso suo. Tämä on kyllä isoin ja hienoin suo, mitä mä oon koskaan nähnyt. Jänniä sieniä täällä. Nyt pysähtyy välillä näitä pieniäkin juttuja katsomaan. Ja sitten näitä punaisia marjoja. Täytyy jostain katsoa, että mitä marjoja ne mahtaa olla. Se on autiohaara. Meidän ei ollut tarkoitus tulla tähän asti. Mutta on hieno nähdä tääkin. Mentiin siis 300 metriä ohi. Siitä risteyksessä käännetään tonne Tuvalle. Ja sillan yli jatkuu tonne tunturin suuntaan. Hienoa jää nää joet. Nyt täytyy palata takaisin, se on hikisen Suomen. Onpa hieno paikka. Tiedoksi vaan, että tänne ei ole mitään kunnon polkua. Tänne piti kartan mukaan olla kilometrin polku tosta reitiltä, missä on näitä pitkospuita. Mutta se olikin vaan semmonen mönkkäriura, mikä välillä hävisi kokonaan, ja silloinkin kun se oli näkyvissä, niin ei siinä ollut yhtään helpompi kulkea suon poikki kuin missään muussakaan kohdassa. Me varmaan takas tullessa vähän oikastaan tolle huolletulle reitille. Saadaan joku kilometri siitä pois. Koska turha rämpi kilometriä suon poikki uudestaan. Kierretään mieluummin se suo. Nyt vähän huoltoa ja lounasta ja semmoista. Voidaan me syödä tosta ensin ja ottaa lisää. Joo. Onkohan tää pannuna lisää? Katsotaan miltä se näyttää. Ai että. Kanaa ja nuudelia. No niin, lounastauko pidetty. Syötiin maittavat kananuudelisörsselit. Tosi tunnelmallinen paikka. Varsinkin nyt kun ilma on vaihdellut aurinkoisesta pieneen sateeseen. Ja tässä on saanut vähän miettiä, että mitä pukee päällensä. Lämmitetty myös vähän tupaa ja kokkailtiin siinä kaminan päällä osa tuosta ruuasta ja toisella kattilalla sitten tuossa nuotiopaikalla. Nyt palataan vähän eri reittiä. Ei mennä takaisin ton suon yli rämpimään, mistä mentiin, vaan oikastaan pikkasen sille samalle reitille toista kautta, missä on vähemmän suon ylitystä. Sinne jäi Naltiotunturi puiden taakse. Tää on hieno reitti. Tätä minä olisi kannattanut tulla poroaidan viertä. Tässä on ainakin osa matkaa ihan kunnon polku. Jotain merkitty mihinkä karttoihin, josta kukaan ei osannut kertoa. Mutta tästä meidän kannattaa mennä suon yli. Mutta se on ihan lyhyt suonylitys.
Okei, pikkasen takaisinpäin. Niin palataan tästä puisemmasta kohdasta. Tää suonylitys menee varmaan helpoille. No niin, nyt päästiin poroaidan viertä tohon portille. Tosiaan toi poroaita menee selvästi etelämpänä kuin mitä kartas luki. Että aika lailla sitä aidan viertä kun tulee, niin se on paras reitti. Eli tässä on tämmönen poroaitojen risteys. Ja siinä on tänne avoin portti. Niin siitä vaan kun lähtee suunnistaan tonne länteen päin poroaitaa pitkin, niin päätyy Naltiotunturin tuvalle. Käytiin katsomassa tämä vanha silta, johon nämä pitkospuut menee. Ei näytä kovin hyväkuntoiselta. Mietin vaan, että miksi uusi silta on rakennettu eri paikkaan. Eikä siihen, mihin pitkospuut ohjaa. Mutta ei mun tarvi ehkä kaikkea ymmärtää. Viimeisiä kilometrejä viedään. Ollaan enää 6,5 kilometrin päässä parkkipaikalta. Mutta vielä 9 pistetään teltta pystyyn. Johonkin siihen lähelle sitä viimeistä puroa, mistä saa vettä. Niin päästään autolla sitten aamulla siitä hyvin lähtemään. Katsotaan millainen paikka löytyy. Vielä aurinko meitä hemmottelee. Tää on ollut tosi kummallinen päivä säiden suhteen. Välillä on ollut tosi kylmä ja välillä on meinannut sataa ja välillä on ollut aurinkoa ja lämmintä. Välillä on tuullut ja välillä on ollut ihan tyyntä. Et huomaa, että ollaan ihan kesä- ja syksyn rajapinnassa kyllä. Eipähän ole samaa tylsää koko ajan. Vähän tapahtuu välillä. Huomenta päivä. Kohta saadaan kahvia. Ja puuro. Ja puolukoita puuro. Kylmä oli yö. Jää hilettä teltan pinnassa. Pistettiin leiri tähän lähelle tätä kulkureittiä. Pari kilometriä ennen tätä päätepistettä. Mukava pehmeä toi aluskasvillisuus, niin siinä sammalikossa oli tämän reissun parhaat unet, vaikka kylmä olikin. Poja taisi olla vähän kylmempi, niillä oli telttakangas sen verran enemmän irti maasta. No niin, viimeistä kilometriä viedään. Kyllä. Hieno reissu ollut vai mitä pojat? On ollut hieno reissu. Mikä on ollut hienointa? Ne Korvatunturin maisemat oli hienoita. Joo. Ne oli kyllä huikeat. Se murustakin on hieno, mutta kyllä se sitten Korvatunturi oli paras. Ehkä murusta on turhan paljon sitten kehuttu. Korvatunturi oli kyllä aika moninkertaisesti hienompi lopulta. Joo, mäkin kuvittelin, että se murusta on niin suuri elämys, että sen tunturin on vaikea sitä päihittää, mutta sieltä näkyy joka suuntaan. Venäjälle ja Suomeen ja Saariselälle. Noin. Mutta oli kiva käydä myös siellä Naltiotuvalla, se reitti oli hieno. Vähän semmoista erähenkeä. Suossa tarpomista ja harhailua. Joo. Vähän raskaampaa kuin tää joulupukin polku. Juu, tuli vähän semmoista eräilyn tuntua enemmän kuin tommosella valmiilla tallotulla reitillä. Joo. Ja mennyt silleen sujuvasti ja sopuisasti, että vaikka tässä on vähän muutettu suunnitelmia ja välillä on ollut vähän ehkä kintaalla, kun on ollut kylmä ja nälkä, mutta hyvin ollaan pelattu yhteen mun mielestä. Kun on yksin tottunut retkeilemään, niin tottunut tekee kaiken yksin, niin on ihan positiivinen yllätys huomata, että se on loppujen lopuksi lepposampaa tälleen, että kaikki tekee jotain. Jalat on kestänyt yllättävän hyvin. Topiaksella ei ole vissiin ollut mitään ongelmaa. Joo, ei oo ollut. Eljaksella ja mulla on pientä jotain kiertymää ja rakon alkua ollut, mutta
vasta taas loppumatkasta, että ei oo sit ollut silleen, että olisi joku ongelma, että jaksaako mennä tällä reitin. Ei oo ollut ongelmia. Hartiakki on selvinnyt, vaikka tässä on vähän huono tää rinkka. Juu, siinä ei ole oikein tarpeeksi säätömahdollisuuksia tuossa pikkurinkassa, mutta hyvin on tosiaan pärjätty, että ehkä paremmin kuin mä osasin kuvitella niin kuin fyysisesti. Vaikka tietysti on ollut välin rankkaa, eilenkin käveltiin rinkat selas. Mitä siitä tuli? Yli 20 kilsaa? 22 varmaan. Joo. Et kun ei ole semmoiseen tottunut, niin se voisi olla aika raskasta ja 2 päivää alla. Mut hienosti pärjättiin. Kunnon erämiehet. No niin, täällä taas. Tässä nämä Kemijoen haarat yhtyy Kemijoeksi. Tää on selvästi leveämpi kuin noi haarat, minkä varrella oltiin tossa ja käytiin pesulla. Hieno paikka tämäkin. Sääli, että tämä lomakylä tässä ei ole toiminnassa. Ei varmaan kannata kuitenkaan näinä epävarmoina aikoina. Eilen tultiin tänne Puolangan mökille. Kaunista täälläkin ja vaihtelevaa syksyistä ilmaa. Ollaan vähän huolettu varusteita ja toivottu vaelluksesta. Huikea reissu oli. Jäi tosi hyvät muistot. Paljon kerrottavaa ja muisteltavaa. Ja nyt on hyvä fiilis, on saanut levättyä ja vähän syötyä paremmin. Ja huomenna on hyvä jatkaa kohti Helsinkiä ja Turkua ja arjen haasteita. Tämmöisiä irtiotteja tarvitaan. Vaikka sekin on tärkeää, että arki on hyvää ja että arjessa viihtyy, niin sen lisäksi tarvitaan tämmöisiä huippukokemuksia aina silloin tällä. Ja tää on kyllä ollut ehdottomasti sellainen meille kaikille. Kiva, että olet ollut mukana jakamassa tätä kokemusta tämän videon välityksellä. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin pistä tilaukseen, niin näet sitten aina, että minkälaisessa luonnossa meikäläinen seikkailee. Pääasiassa varmaan lähiretkeilyä, mutta tahtotila on kova, että tämmöisiä pidempiäkin vaelluksia, ehkä just poikien kanssa, niin voisi tehdä useamminkin. Kiitos seurasta ja nähdään seuraavassa videossa. Hyvää syksyn jatkoa. Mitä sinä näet, kun silmäs suljet? Näetkö polun päät, näetkö minne kuljet? Näetkö taivaan kirkkauden? Näetkö varjot maan? Näetkö kuinka avautuu tie askel?